niin, morjesta. Tervetuloa tosiaan uuden breakdownin pariin. Ja tänään meillä onkin käsittelyssä tämmönen oma lista tämmöistä Suomen kovimmista voimailusuorituksista. Listaus on tässä aika pikaisesti tehty todella vaativan raadin kanssa. Ja vähän mietittiin, että mitkä niitä kovimpia suorituksia voisi olla vuosien varrelta, mitä on nähty. Ja varmasti paljon on suorituksia, mitkä jää puuttumaan listalta, mutta siihen pureudutaan sitten kohta myöhemmin. Mutta sitten voitaisiin lähteä tästä ihan numerosta yksi nyt tosiaan liikkeelle. Nämä nyt ei ole missään erityisessä järjestyksessä, mutta jostain pitää aloittaa, niin aloitetaan ensimmäisenä vetokone Tuomas Hautalasta. Eli noin 2 vuotta sitten Tuomas onnistui tosi hyvän jakson päätteeksi vetää remmeillä 420 kiloa. Tietääkseni Suomessa ei kukaan ole moiseen vielä pystynyt aikaisemmin. Ja nyt tosiaan on tilanne semmoinen, että Tuomas on myös onnistunut vetää 400 kiloa ilman remmejä. Olette varmaan jo nähnyt tässä nyt on somessa aika paljon ollut video noin 116 kilon kehopainolla. Ja tämä rauta olisi IPF:n 120 sarjan maailmanennätys onnistuessaan arvokisoissa. Ja katsotaan vähän näitä Tuomaksen suorituksia. Ja tässä on tosiaan tuo 420 kilon veto. Aivan tajutonta. Ja Tuomas on nyt tainnut muistaakseni tässä jo vähän puhua, että tulisiko remmeillä jopa 430. Kuulostaa aika hirveältä, että missä tämän miehen rajat oikein menee ja onko niitä. Tosiaan sitten tässä on tämä Tuomaksen 400 kilon veto. Anna mennä! Anna mennä! Kyllä, siinä on natuna 400 veto. Aika muista. Ja olin hyvä. Joo, sitten siirrytään seuraavaan listaan. Eli vähän tämmöinen tuntemattomampi voimailusuoritus varmaan aika monelle, mutta aika pirun kova menneiltä vuosilta. Eli tämmöinen herra kuin Jani Illikainen ja tiettävästi Suomessa koskaan suurin otettu etukyykky 305 kiloa. En muista ainakaan äkkiä, että olisi itsellä tullut vastaan. Ja tässä on kyllä syvyys kohdallaan. Ja vähän olisi ehkä enemmänkin vielä tullut, mutta siinä on kyllä voiman paskaa. Ja käsittääkseni hän on ollut aika kova kuulantyönnössäkin. Ja tuolla ei nyt hirveästi tiedä, mutta tuossa Julli jonkun verran hän miestä tunsi, niin sanoi, että on ollut kova kuulamies. Sitten seuraavana otetaankin useampi suoritus, koska 300 kiloa on penkattu niin kuin tiettävästi 4 henkilöä. Että otetaan ensimmäisenä Tuomas Korkiahon 2011 vuodelta 300 kilon penkki. Sieltä olisi varmaan vähän hilu ylikin tullut, 302 tai jotain voinut tulla. Mut sitten seuraavana Fredrik Smulteri 301 kilon nostolla. Freddihän on kanssa nostanut vielä isompia rautoja ylileveellä otteella ja tällä, mutta otetaan tämä. Ja Fredillähän on tämänhetkinen superin Suomen ennätys hallussaan 282 kiloa. Katsotaan tästä näin, että sieltä 301 kiloa suorille käsille hienosti. On se vahva äijä, ei pääse mihinkään. Pikku loppukarjaisu siihen. Sitten seuraavana Jari Sjöman, joka on näytöksessä penkannut tosiaan tämän 300 kiloa. Ja tässä tulee myös tuo legendaarinen huuto, eli ilman penkkipaitaa. Se on ihan ilmaa, että jos räpytit silmiä tuossa välissä, niin et välttämättä sitä nähnyt. Sieltä se huuto tuli. Ja sitten viimeisenä Riku Kirja 302,5 kilon nosto. Tässä on laatu vähän huonompaa, mutta sieltä se, jos jollain tosiaan on VHS-kasetilla, niin meikäläisiltä onnistuu digitointi, jos on tallessa. Ja sitten viimeisenä valintana otin tähän klippejä vuodelta 1999 Jouko Aholan toisesta maailman vahvimmiesvoitosta, ja ajattelin, että katsotaan tässä vähän
Joken suorituksia noista kisoista. Ja nyt katsotaan, onko tässä voitto nosto. Maailman vahvin mies 2 vuotta sitten, viime vuonna toinen. Ja menee loppuun saakka. Jokki suoriutuu siitä tehtävästään 380 kiloa. Ja tämä kilomäärä on liikaa myös Sven Carlsenille. Näin Ahola ottaa hienosti lajivoiton. Joo, ei auta. Ei. En mä voi myös kameralla. Innostun niin paljon, että ei mun. Suomalaisleirissä ollaan iloisia. Ahola 1, Carlsen 2 ja Veneberg 3. Tässä on nyt kivet 105-165. Mä luulen, että se menee aika hyvin nyt, kun on vähän hoikempi olo, että maha ei ole ainakaan tiellä. Paino on lähtenyt semmoinen 3 kiloa täällä ollessa. Varmasti on tulossa hyvä laji molemmille, uskoisin. Melko tasainen kamppailu vielä maailmanmestaruudesta. Mitä itse luulet, miten tässä tulee loppujen lopuksi käymään? Se ratkee tänään. Sanoisin, että nämä kivet ja sitten lentokoneen veto tulee ratkaisemaan. Lentokoneen veto. Seuraava loppukilpailu laji käydään. Onko nykyään jo vedetty panssarivaunua? Teren Veneberg ja Jouko Ahola. Loistava. Mulla on pieni notkaudu siinä ensimmäisessä lajissa, että mä odotin voittoa siinä, mutta Janne kyllä paikkasi sen sillä lailla, että kun mä jäin sinne toiseksi, mutta Janne tuli sitten sopivasti siihen väliin, että mä sain ne pistejohtoon. Ja Janne teki kans hyvän suorituksen, mutta silläkin se viimeinen kivi vähän takerteli. Tietenkin tässä on nyt ne 7. kisapäivät, ollaan vähän väsyneet. Mut sitten se väsymys näytti häipyvän aika kauas tässä viimeisessä lajissa lentokoneen vedossa, että Janne näytti kavereille, miten vedetään konetta, ja mä seurasin hyvänä kakkosena, että tämä meni kyllä hienosti. Nyt mä saan jo oma paikkani kuntoon, nyt pistetään Janne vielä huomisiin ainakin toiseen lajiin voittokuntoon. Nyt jos se voittaisi toisen lajin ja mä voittaisin toisen lajin huomenna, niin sitten meillä olisi sanonut, että 2 voitto hanskassa, mutta odotetaan nyt vielä 24 tuntia, sitten ollaan tosi viisaita. Tässä 2 voitto on tullut Suomeen maailman vahvimmissa kisassa vuonna 1999. 2-vuotiseen maailman vahvimmissa historiaan mahtuu monia sankareita. Bill Katzmeier, John Paul Sigmarsson, Magnus Ver Magnusson. Ja siihen listaan lisätään nyt 2-kertainen voittaja Jouko Ahola. Tulen tänne rauhoittumaan. Onko tässä ehtinyt yhtään ajatella sitä, mitä on tullut tehtyä? Onhan se päässä pyörinyt. 2 viikon työ on onneksi nyt saatu päätökseen ja sillä parhaalla mahdollisella tavalla, että 2-voitto ja vielä tietenkin mun mielestä niin, että mä olin se ykkönen. Kyllä, se oli ihan hyvä toi 2-voitto. Mä oon tyytyväinen toiseen sijaan. Katsotaan sitten, että onko ensi yksinä, olenko vielä mukana, mutta mulla oli se tavoite, että mä täällä voitan, niin sit mä oon 2 kertaa tämän kisan voittanut, niin kun aina ekas kerran puhutaan, että se on säkkää ja toisen kerran, jos sen onnistuu tekemään, niin se ei voi enää olla pelkkää tuuria, että sen tarvii miehenkin olla jo kohtalaisen hyvä. No joo, kyllä mä ajattelin hypätä jokin housuihin ja voittaa ensi vuonna, mikäli pääsee hyvin reenaan. Kuitenkaan näin tarvitse, että lähdetään juhlimaan näitä voittoja tänä iltana. Joo, kyllä meillä on ainakin syytä siihen molemmille. Näin tehdään. Joo, semmoista ihan hyviä tunnelmia ja mukava nähdä, että tuolla on vielä ollut iso uutisointi ja niin kuin vahva mies lajeistakin, että median puitteissa nykyään sitä ei vissiin nyt ihan samoissa määrin ole, mutta laji tietysti eteenpäin koko aika polkee. Siinä olikin sitten tosiaan historian siipien havinaa ja nyt tosiaan mä haluaisin, että te katsojat pistätte sinne kommenttikenttään niitä omia ehdotuksia näistä Suomen kovimmista voimailusuorituksista ja voidaan sitten tehdä katsojien oma top-lista vaikka seuraavaksi. Mutta ensi viikolla se on sitten taas uusi viikko ja uusi jakso ja se on moro siihen asti. Moro!